risteytyskurssin ensimmäisessä luennossa totesin, että tässä kurssin aikana yritetään luoda semmoinen strateginen kokonaisnäkemys näihin kaikkiin mahdollisiin tehtävätyyppeihin niin, että heti tunnistat, kun tehtävän näet, minkä tyyppinen se tehtävä on. Ja nyt kaikkein eniten oikeastaan niin kuin tällaista tunnistusosaamista edellyttäviä tehtäviä ovat nuo dihybriditehtävät. Niistä on olemassa vaihtoehtoina niin sanottu tavallinen dihybriditehtävä. Ja tavalliseksi nämä tehtävät tekee nimenomaan se, että ne ovat oppikirjassa ennen muita dihybriditehtäviä. Näissä kuitenkin se peruskuvio tähän tavallisuuteen liittyen on se, että nämä tutkittavat geenit sijaitsevat eri vastinkromosomeissa. Tämmöisessä tilanteessa sinua vastaan tuolla tehtävissä voi tulla kahdenlaisia jälkeläisjakautumia. Ensimmäinen jakautuma on se, että jos sä huomaat, että syntyy neljänlaisia jälkeläisiä ja kaikkia suunnilleen yhtä paljon, niin tämä on merkki siitä, että toinen vanhemmista on kummankin geenin suhteen heterozygoottinen ja toinen vanhemmista on kummankin geenin suhteen resessiivinen homozygootti. Mä käytän tässä allelimerkintöinä noita A ja B aakkosta. No, tämmöisessä tilanteessa geneettisenä selityksenähän on tuo asia, että kun me viritellään tänne näitä nuolia, joilla sukupuolisolutyyppejä saadaan selville, niin tämä tuottaa neljä erilaista sukusolutyyppiä ja resessiivinen homozygootti tuottaa vain yhdenlaisia sukusoluja. Tuo on helppo ymmärtää, tätä on ehkä vähän vaikeampi ymmärtää, mutta kun ajattelet sitä, että geeni A on jossain vastinkromosomissa ja geeni B on jossain toisessa vastinkromosomissa, niin ne pari jonottavat toisistaan riippumatta, ja kun siellä syntyy miljoonia sukusoluja sukupuolirauhasissa, niin nämä voivat jonottaa näin, että dominoivat alleelit ovat vasemmalla ja resessiiviset oikealla, aivan yhtä usein kuin siten, että aina dominoivan alleelin kaverina on resessiivinen alleeli. Ja tämä siis tuottaa nyt noin neljä sukupuolisolutyyppiä tänne toiselle akselille. Toiselle tulee vain yksi. Ja mä en tuohon nyt noita jälkeläistyyppejä pistä näkyviinkään. Toinen jakautuma, joka heti pitäisi bongata dihybriditehtävien maailmassa, niin on tämä 9:3:3 yhteen. Tämäkin kertoo siitä, että kyseessä on tavallinen dihybriditehtävä. Geenit eivät siis ole kytkeytyneitä, vaan tämä on tavallinen dihybriditehtävä. Ja nyt näistä saat yhteensä 16 jälkeläistä. Ja sehän kertoo, että kummallakin risteytystaulukon akselilla pitää olla 4 sukupuolisolutyyppiä, koska 4 × 4 on 16. Ja totta Mooses, silloin risteytetään 2 kummankin geenin suhteen heterozygoottista yksilöä keskenään. Tämä on tavallisten dihybriditehtävien tämmöinen niin kuin klassinen oireiluvaihtoehtojen kokoelma. Toinen dihybriditehtävien perustyyppi on sitten vahvasti kytkeytyneet geenit. Ja tämähän tarkoittaa nyt sitä, että kun seurataan 2 geeniä samanaikaisesti, niin onkin valittu geenit, joiden lokus on samassa vastinkromosomissa. Ne ovat siis ikään kuin narulla yhdistetyt toisiinsa. Ball and chain. Paul and Jane. Pauli ja Jane. Ja tällaisesta asiasta oireilee se, että jälkeläisjakautumassa syntyy vain 2 jälkeläisiä ja kumpaakin niistä yhtä paljon. Jos havaitset tämmöisen tilanteen, että jälkeläisjakautuma on siis 1:1 ja sä tutkit kuitenkin 2 eri geeniä, vaikkapa geenejä A ja B, niin silloin pitää tsekata näistä jälkeläisistä, ovatko ne samankaltaisia kuin ne vanhemmat, jotka siinä pantiin risteytymään. Siis onko niiden fenotyypit samat kuin omilla vanhemmillaan? Jos jälkeläiset ovat vanhempiensa kaltaisia, niin tämä on merkki siitä, että heterozygoottisella yksilöllä siellä on toisiinsa kytkeytyneinä aina dominoivat alleelit
Ja sitten toisessa vastinkromosomissa toisiinsa kytkeytyneinä ovatkin resessiiviset allelit. Tämä kytkentätapa tuottaa iso A, iso B sukusoluja yhtä paljon kuin pikku A, pikku B:täkin. Ja kun nämä nyt viritellään sitten tänne risteytystaulukkoon, niin havaitsemme, että sieltä tulee nimenomaan juuri noiden alkuperäisten yksilöiden kaltaisia genotyyppejä ja suhteessa, lukusuhteessa 1:1. Ne ovat siis vanhempiensa kaltaisia nämä jälkeläiset tässä. Kun tutkit niitä kahta jälkeläistyyppiä, jotka sieltä nyt ovat sitten putkahtaneet, niin toinen vaihtoehto tässä asiassa tietenkin on sitten se, että ne ovatkin erilaisia kuin vanhempansa. Ja se on taas merkki siitä, että siellä on toisiinsa kytkeytyneenä aina dominoiva ja resessiivinen alleeli. Tämä heterozygoottinen yksilö tuottaa nyt aina tämän näköisiä sukusoluja ja edelleen tältä resessiiviseltä homozygootilta täällä tulee vain yhtä sukupuolisolutyyppiä. Kun me lasautamme nämä risteytystaulukkoon, niin tuloksena on jälkeläisiä, jotka ovat nyt näiden alkuperäisten vanhempiensa tämmöisiä geneettisiä sekoituksia. Siellä on toinen geeni resessiivisenä homozygoottina ja toinen geeni on aina sitten tollainen heterozygootti. Nämä ovat siis vanhemmistaan poikkeavia, mutta lukusuhde on 1:1. Näin ollen siis, kun tsekkaat sen, että minkälaisia ne kaksi jälkeläistyyppiä on, pääset jäljille, kummasta näistä vaihtoehdosta on kysymys. No se, että syntyy vain kahta jälkeläistyyppiä, paljastaa meille tästä kytkennästä puolestaan sen asian, että nämä kytkeytyneet geenit sijaitsevat siellä vastinkromosomissaan hyvin lyhyen etäisyyden päässä toisistaan, niin että nämä vastinkromosomit eivät yltä menemään ristiin tästä geenien väliseltä alueelta. Kyllä ne varmaan ristiin menevät tuolta eri puolilta latvoista, mutta just tuosta välistä ne ei mene ristiin, koska nämä on niin lähellä toisiaan nämä tutkittavat geenit. Se on tässä tämmöinen niin kuin kromosomaalinen selitys. Kolmas dihybriditehtävien perustyyppi ovat sitten nuo kytkennän purkautumistehtävät. Ja niissä tyypillistä on jälkeläisjakautumassa nimenomaan se, että siellä syntyy neljänlaisia jälkeläisiä, mutta niitäpä ei synnykään kaikkia yhtä paljon, vaan siellä on kaksi jälkeläistyyppiä huomattavana enemmistönä, ja niitä on keskenään suurin piirtein yhtä paljon, ja sitten syntyy kaksi vähemmistöjälkeläistyyppiä, ja niitäkin on taas toisiinsa verrattuna suurin piirtein yhtä paljon. Yleensä näissä tehtävissä on tilanne semmoinen, että siellä on semmoinen 13, vähän reilu 10% niitä vähemmistöjä. Ja lähes 90% sitten niitä enemmistöjälkeläisiä. No tämmöisessä tilanteessa menetellään ihan niin kuin tuossa vahvassakin kytkeytymisessä. Silloin tsekataan taas, että miltäs ne jälkeläiset näyttävät. Ja jos havaitaan, että jälkeläiset ovat vanhempiensa kaltaisia, niin se on heti merkki siitä, että siellä on kysymyksessä ensinnäkin tämä risteytyksen perusmalli, kahden geenin suhteen heterozygoottinen ja niiden molempien geenien suhteen resessiivinen homozygootti yksilö. Ja nythän täältä tulee aina vain pikku A, pikku B sukusoluja, mitään muuta tuolta ei tule. Mutta tältä heterozygoottiselta yksilöltä täällä nyt syntyy sitten neljänlaisia sukusoluja. Näistä neljästä sukusolutyypistä kaksi on runsaita ja kaksi muuta tyyppiä on harvinaisia. Ja selitys on tämä. Geenit A ja B ovat kytkeytyneet. Mutta ne ovat kytkeytyneet täällä vastinkromosomissa siten, että ne on aika kaukana toisistaan. Tuolla on A:n lokus ja täällä B:n lokus. Ja nyt kun samassa vastinkromosomissa on kaksi dominoivaa alleelia toisiinsa kytkeytyneinä ja toisessa on resessiiviset alleelit toisiinsa kytkeytyneinä, niin suurin osa sukupuolisoluista syntyy näin, että ne
kromosomit siististi siellä jonottavat, ja nämä ovat ne enemmistösukusolutyypit. Mutta siellä, aina silloin tällöin, niissä miljoonissa parijonotuksissa, käykin niin, että nämä kromosomit menevät crossing overiin, tapahtuu kytkennän purkautuminen, ja nyt täällä pääsee hyppäämään tuo dominoiva alle, eli iso B, ikään kuin tänne väärälle puolelle, ja resessiivinen alle, eli pikku B, vastaavasti toiselle puolelle. Ja tämä tapahtuma on harvinainen verrattuna tuohon siistiin jonottamiseen, ja niin täällä vähemmistöjä syntyy näitä sukusolutyyppejä. Ja kun me nyt virittelemme tuosta aiheesta risteytystaulukon, niin sinne tulee aivan samannäköiset sukusolutyypit kuin mitä meillä on ollut tuolla tavallisissa dihybridiristeytyksissä. Mutta nyt pitää vaan itse tuoda esille se asia, että näistä jälkeläisistä, jotka täällä näistä sitten syntyvät, on kaksi enemmistöä. Nämä ovat niitä runsaita jälkeläistyyppejä, ja nämä kaksi muuta ovat nyt vähemmistöjä. Ne ovat syntyneet näistä crossing over -sukusoluista, ja ne ovat crossing over -jälkiläisiä, eli tekijäinvaihduntajälkeläisiä. Nämä ovat siis nyt vähemmistönä. Mä paan tohon vaan, että väh. Ja kun nyt mietitään, mitkä täällä on enemmistönä, niin havaitsemme, että nämä enemmistöt edustavat nyt näitä omia vanhempiaan. Se enemmistö jälkeläisten porukka on siis vanhempiensa kaltaisia. Olen tänne taululle merkinnyt myöskin tämän vaihtoehdon B, johon saatat sitten törmätä. Ja siinä on nyt nimenomaan tilanteena se, että kun tutkit niitä jälkeläisiä, havaitsetkin, että ne enemmistöjälkeläiset ovat erinäköisiä kuin vanhempansa, ja vähemmistönä syntyy nyt niitä vanhempien kaltaisia yksilöitä. Tämä on jälleen merkki siitä, että siellä on ihan tämä sama risteytys kirjainmerkintänä, genotyyppimerkintänä kuin mitä ennenkin, mutta kytkentätapa on edellisen peilikuva. Nyt täällä on aina samassa vastin kromosomissa toisiinsa kytkeytyneenä dominoiva ja resessiivinen alleeli. Ja tämä on sukupuolisolutuotannossa se yleisemmin toteutuva tilanne. Näitä tulee nyt siis paljon. Ja nyt crossing overin, eli kytkennän purkautumisen tuloksena syntyy harvoin, eli varsin vähän näitä sukusolutyyppejä, jotka tuossa edellisessä tapauksessa olikin enemmistönä. Ja nyt taas risteytystaulukosta tulee päällisin puolin ihan saman näköinen kuin edellä. No mä teen sen ihan saman näköisen kuin tuolla edellä, eli se oli tämmönen. Tästä pikaisesti syntyvät jälkeläiset tänne. Ja nyt olennaista on se, että täällä vähemmistönä ovat nämä jälkeläistyypit, jotka äsken oli enemmistö. Ja enemmistönä ovat nämä vanhemmista poikkeavat. Nämä yksilöt, jotka ovat erinäköisiä kuin vanhempansa. Ja nyt tämä kyseinen kakku. Dihybriditehtävätyypin tunnistaminen on siis niin kuin ihan äärimmäisen simppeli juttu, kun sä vaan tiedät, mitä sun pitää tsekata. Ja mä uskon, että sä kyllä siihen pystyt. Ja aina kun niitä dihybriditehtäviä teet, niin katsele niitä vähän tämmöisten silmälasien läpi.